Joo, se on Gamer tässä taas vähän pitkästä aikaa. On sitä vähän aikaa, kun viimeksi tein video. En edes tiedä kuinka paljon. Mutta nyt mulla on vapaa päivä, nyt mulla on aika tehdä video. Ja tämän videon aiheena on kämppäesittely. Eli siis lähdetään esittelemään kämppää ja näytän teille kaikkea, missä täällä on kaikkea ja jännää juttuja. Eli siis tähän alkuun, eli siis siinä on akvaario. Aika huikea, mä ainakin tykkään mun omasta akvaariosta. Totta kai. Sitten mennään tähän, mun veljeen huoneet on tossa. Olohuone, keittiö, vessa. Keittiössä nyt on ihan normaalit jutut. Kahvinkeitintä, mokkamaster totta kai. Mikroaaltouuni, kahvimasino. Toinen kahvimasina totta kai. Jääkaappi, katsotaan mitä siellä on. Normaalit juttuja, kananmunia. Kaikkea jännää. Vanhempien makuuhuone. Kodinhoitohuonehan tämä nyt tässä ihan selvästi on kuin kaikkien aikojen vanha tikkataulu. Kylpyhuone, toinen vessa. Sauna, suihku, lisää saunaa, vähän lisää suihkua. Tossa on ovi takapihalle, sinne mä en niin jaksa mennä, siellä on viiliä. Ja siellä on liian kirkasta. Mä en tykkää. Tuolta siellä nytkin näyttää, mä nyt tiedän näkyykö tässä yhtään mitään. Mutta siltä siellä näyttää. Olohuone. Mennään tsekkaamaan mitä olohuone on. Joltakin näkyy jäänyt elokuva päälle. Täältä näyttää olohuone. Apple-telkkari, DVD-soitinta. Vähän isompi telkkari, pitäisi hommata uusi ja vähän liian pieni. Kukkia. Pöytää, jossa on romua. Takka. Erittäin hieno takka. Siivottukin just, ei enää mitään. Isän kirjoituspöytä ja tämmönen. Siellä on minä. Näkyy hyvin, mun uusi puhelinkin näkyy siellä. Etukameralla mä tätä kuvaa. Helpoin kuvata. Ja näin ollaan takas mun omassa kämpässä. Ja sitten tossa on vähän burnia. Kaikki on täysiä. En oo jaksanut pelata tänään. Siinä on mun Game Station. Totta kai rokkatin näppis ja helvetin hyvä hiiri. Näyttö ja sitten totta kai kone ja bassoja ja kaikenlaista tommoista. Tämmönen kämppä mulla on. Oikeastaan mun perheellä ja mulla, no asuan mäkin täällä totta kai. Tää video kai nyt oli tässä. En mä muutakaan keksi. Tää on nyt tämmönen kämppäesittelyvideo. Huvin vuoksi. Joten pitäkää mukaan hauskaa kotona ja koulussa ja missä nyt ikinä oottekaan. Ja hyvää päivänjatkoa. Gamer kiittää ja kuittaa. Moro!